joten eihän sitä nyt sitten pitkää kiekkoa tullutkaan, mutta nyt sitten vastaavasti Forsberg HPK:n puolusteista pistää vaan kiekon ainoastaan Ilves kenttäpäätyyn. Ilves on päässyt paremmin otteluun mukaan, olkoonkin, että Hannu Toivonen on torjunut Ilves maalilla 4 kertaa, Samu Perhonen onko sitten kerran ollut kiekon edessä, joten kyllä tuolla Ilves kenttäpäädyssä enemmän on pelattu, mutta nyt pelataan varsin tasaväkisesti. Maalintekijä Haarasella kiekko HPK:n kenttäpäädyssä. Ne on edelleen tasa 1-1. HPK Ilves. 11 sekuntia enemmän Hämeenlinnassa pelattavaa avauserässä kuin mitä Porissa, eli 8.21. 2-0 lukemissa edelleen mennään. Aloitus on Ilveksen sinisen Kun tulee Taville, niin siinä tulee paitsio ja 45 sekuntia jää tuolta Koposen rangaistusta vielä jäljelle ja 3-0-3 on tätä erää jäljellä, kun aloitus viedään tuolle keskialueelle, mutta on sanottava, että kyllä on alkukaudesta muutamissa